Tämä video esittelee ilmaisen tähtitarjoussovelluksen käyttöä. Tähtitarjous on sovellus, johon yrittäjät voivat itse ladata tarjouksia. Käynnistä sovellus tähtitarjouskuvakkeesta. Alkunäkymässä on 6 nappia. Punaisella napilla voit hakea osoitteen perusteella tarjouksia. Keltaisesta napista voit hakea kategorian perusteella tarjouksia. Sinisistä napeista pääset tähtitarjouksen Facebook-sivuille, Twitteriin ja Instagramiin. Vihreästä napista voit hakea nopeasti kaikki lähimmät tarjoukset. Tarjouksen voit aukaista painamalla sitä. Tarjousnäkymästä löydät tarkemmat tiedot tarjouksesta. Sinisestä jakonapista voit jakaa tarjouksen ystävillesi sähköpostiin, tekstarilla, Facebookiin, Twitteriin ja niin edelleen. Ystäväsi näkee tarjouksen, vaikka hänellä ei olisikaan tähtitarjoussovellusta. Peukuttamalla voit antaa palautetta kauppiaalle, pidätkö tarjouksesta. Kauppavälilehdeltä näet tarkemmat kaupan tiedot ja pääset kaupan internetsivuille. Karttavälilehdeltä löydät kaupan sijainnin. Tarjoukset yhdestä sovelluksesta. Lataa ilmainen sovellus puhelimeesi ja tablettiisi.